niin kuin kaikissakin projekteissa, niin aina on ongelmia, mutta jos on asiantuntemusta, niihin ongelmiin löytyy myös ratkaisut ja onneksi Haltianit löytyi. Jari Paasikivi, Postin paketti- ja verkkokauppaliiketoiminnan strategiakehityksestä. Entistä enemmän meidän kuluttajat on preferoinut automaatteja mieluisimpana noutovaihtoehtona. Eli meidän strategiana on ollut ilman muuta kasvattaa meidän verkostoa. Et meillä on nyt 1700 automaattia. Meidän tavoitteena on, että meillä on 4000 automaattia ympäri Suomea. Haltian on ollut mukana kehittämässä tätä meidän uusinta pakettiautomaattikonseptia. Erityisesti Haltian on auttanut meitä tästä IoT-tiedonsiirtoratkaisussa. Eli lähtötilanne oli tosiaan se, että kun edeltävä ratkaisu oli puhtaasti enempi ja vähempi yhdensuuntainen tiedonsiirto. Esimerkiksi softapäivityksiä ei oltaisi pystytty tekemään millään muulla ratkaisulla kuin sillä, että me oltaisiin irrotettu lukot ja tuotu uudet lukot tilalle ja sen jälkeen softattu. Tässä tiedonsiirrossa, kun käytetään Firepass-messiä, meillä on kahdensuuntainen tiedonsiirto. Eli käytännössä me pystytään reaaliaikaisemmin siirtää dataa, tarvittaessa päivittää softaa näihin lukkoihin. Meidän asiakaspalvelu pystyy reaaliaikaisesti tukemaan meidän omia asiakkaita, jos esimerkiksi automaateilla on ongelmia, mitä aikaisemmin eivät pystyneet. Selkeä konkreettinen hyöty on meillä, että meillä on täysin toimiva automaattikonsepti, jota pystytään levittämään Suomen lisäksi myös Baltiaan. Haltianilta löytyy asiantuntemusta erilaisiin ongelmiin ja tarpeisiin ja ratkaisukykyä tuottamaan asiakkaille tarvittavat ratkaisut. Suosittelen Haltiania heidän ammattitaitonsa vuoksi.